Puhutaan paljon lasten, nuorten ja senioreiden tietotekniikkavalmiuksista. Lapsilla ja nuorilla koululaisilla on luontainen innostus kaikkeen tietotekniikkaan liittyvää kohtaan. On varmistettava, että kouluilla on erilaisia mahdollisuuksia opettaa ohjelmointia ja tutustuttaa ja perehdyttää lapset tietotekniikan ja tietoliikennetekniikan saloihin. Niin ikään kouluilla on oltava hyvät tietoliikenneyhteydet kuin myös seniorikodeilla. Moni nykypäivän seniori ja erityisesti tulevaisuuden seniori on jo diginatiivi, eli varsin hyvin tottunut käyttämään tietotekniikkaa, sähköpostia ja niin edelleen jokapäiväisiä asioita hoitaessaan. On varmistettava, että myös seniorikodeissa on riittävät resurssit tällaista toimintaa varten.